Jaa, ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen kerrallaan yhden teidän äänestämän aiheen, ja tällä viikolla äänestitte Konginkankaan liikenneturman. Mä olin toki kuullut tästä aiheesta ennenkin, mutta nyt kun siihen piti paneutua, tuli oikeasti huono olo niin henkisesti kuin fyysisestikin. Mä pohdin pitkään, että soitan mun tuottajalle, että mä en halua tehdä tästä aiheesta jaksoa. Tässä sitä nyt kuitenkin ollaan, ja heitän teille hemmetin ison sisältövaroituksen. Tämä tapaus on selkäpiitä karmiva ja lohduton. Rekan ja täyden linja-auton törmäyksessä kuoli 23 nuorta ihmistä. Loukkaantuneita matkustajia oli 15. Heitä kuljetettiin hoitoon ja leikattavaksi Jyväskylään, Tampereelle ja Helsinkiin. Onnettomuuden syy on yhä epäselvä. Se nyt varmaan kertoo aika paljon, että meillä on tässä käsissämme koko Suomen historian pahin tieliikenneonnettomuus. Jep. Tässä jaksossa me matkaamme siis vuoteen 2004 Konginkankaan viileään yöhön, joka tuli ikuisesti jättämään ruman arven maamme historiaan. Kello oli 20.53, kun bussi lähti Helsingistä kohti Rukaa. Lähtiessä kyydissä oli 27 matkustajaa, mutta matkalla pysähdyttiin ottamaan lisää porukkaa kyytiin. Kalenterissa seisoi perjantai 19. maaliskuuta. Suuri osa matkustajista oli nuoria ja tunnelma oli hilpeä. Olihan mahtava reissu edessä. Porukka pelasi korttia, naureskeli ja joi viiniä. Jossain kohtaa kuitenkin osa porukasta päätti laittaa silmät kiinni, olihan sentään oltava iskussa seuraavana päivänä. Muutama tunti eteenpäin sadekuuro kasteli tien Konginkankaalla. Siihen päälle vielä pieni pakkanen ja katastrofin ainekset olivat valmiit. Olisiko pitänyt alkaa tienhoidon toimenpiteisiin? No olisahan sitä, mutta Kelikeskuksen päivystäjä arvioi, ettei sellaiselle ole tarvetta. Tosin tällä ei niinkään väliä, sillä missään tapauksessa liukkauden torjuntaa ei oltaisi ehditty edes tehdä ennen kuin oli jo liian myöhäistä. Kello 1:30 aikoihin yöllä turmarekan kuljettaja lähti ajamaan kohti Helsingiä. Kyydissään hänellä oli 38 000 kiloa paperirullia. Tietä oltiin suolattu edellisenä iltana, mutta ilmeisesti suola ei ollut purrut peilipintaan, vaan oli mahdollisesti tehnyt siitä jopa entistä arvaamattomamman. Tie oli ainakin osittain jäinen ja liukas. Tiehallinnon mukaan tie oli suolattu edellisenä iltana, mutta asfaltin pintaan oli ehtinyt yön aikana muodostua paikoitellen jäätä. Kimmo Havilainen ajoi turmarekan perässä. Hän oli paluumatkalla Lapista. Kimmo päätti lähteä ohittamaan ajoittain nopeusrajoituksen alle ajanutta rekkaa. Nopeasti hän kuitenkin tajusi, että tie oli peilijäässä eikä märkä. Kimmo totesi parhaaksi höllätä vauhtia ja palasi takaisin rekan taakse. Hän huomasi, että sen perävaunu heittelehti aluksi hieman. Sitten vähän lisää ja vähän lisää. Katastrofi oli käsillä. Kello 2:08 se tapahtui. Rekan perävaunu alkoi heittelehtimään pahasti liukkaalla tiellä ja ajautui vastaan tulevien kaistalle. Tie on pimeä ja bussikuski näkee tilanteen aivan liian myöhään tehdäkseen mitään asialle. Bussi iskeytyi rekan perävaunun etuseinään. Molemmilla autoilla oli nopeutta noin 70 kilometriä tunnissa. Tilannetta pahensi loputtomasti se, että perävaunun etuseinä ja kyydissä olleet helvetin painavat paperirullat työntyivät sisään bussiin. Sen etupää murskautui täysin. Törmäyksen voimasta koko linja-auto vaihtoi suuntaa ja lähti rekan mukana taaksepäin noin 40 kilsaa tunnissa. Kelaatko sä meet ensin 70 kilsaa tunnissa tohon suuntaan ja sekunnissa meetkin 40 kilsaa tunnissa tohon suuntaan. Ei hemmettiä tekee pahaa. Jollain ihmeellä rekan kuljettaja ei saanut fyysisiä vammoja tapauksessa. Hän olikin ensimmäinen, joka soitti hätäkeskuksen. Kuten olettaa saattaa, kuljettaja oli syvästi järkyttynyt ja arvioi, että ainakin bussin kuski on menehtynyt. Rekan kuski vietiin myöhemmin Lanssilla sairaalaan, jossa hän sai henkistä apua. Kello on 1:50 yöllä, kun hätäkeskus saa tiedon tapahtuneesta. Tilanteeseen laitettiin vastaamaan 4 paluautoa ja 4 ambulanssia. Turmapaikalla on jäätävän hiljaista. Sen rikkoi vain, kun yksi matkustajista puhkesi kirkumaan ennen pelastajien saapumista. Onnettomuudessa kuoli välittömästi 21 matkustajaa, bussin kuljettaja sekä matkanjohtaja. 02.21 ensimmäiset pelastuslaitoksen yksiköt saapuivat paikalle. Näky oli suorastaan toivoton. Tilanne oli paljon pahempi, mitä pelastajat olivat kuvitelleet. Ylen artikkelissa bussissa ollut saana kertoo tilanteesta. Pimeys. Sen minä muistan. Heräsin bussin lattialta ja luulin, että olemme jäällä. Tuli paniikki. Uppoako bussi? Nyt karkuun. Pakene. Havaitsin kaaoksen. Bussin penkit olivat irronneet. Hälytysajoneuvojen valot välkkyivät ja ilmassa kaikui hirveä huuto. Aika nopeasti ymmärsin, että olen ollut kolarissa. Saana mietti, missä hänen ystävänsä on. Hengittäminen oli vaikeaa, koska hänen keuhkonsa olivat puhjenneet kylkiluiden tunkeutuessa niiden läpi. Saana
oli shokissa. Sairaalassa annettiin suuronnettomuushälytys. Paikalle hälytettiin 199 hoitajaa ja lääkäriä. Loppujen lopuksi paikalle saatiin 11 ambulanssia. Matkaa sairaalaan oli noin 70 kilometriä. Sannalta kyseltiin ambulanssissa hänen nimeään ja syntymäaikaansa. Kumpaankaan Saana ei osannut vastata. Kello oli 3:45 aamuyöllä, kun viimeinen ambulanssi lähti turmapaikalta kohti sairaalaa. Paikalle saapui onnettomuustutkintalautakunnan jäseniä ottamaan selvää, että mitä hemmet ja oikein oli tapahtunut. Vähän yli 4 ensimmäiset potilaat saapuivat sairaalaan. Yhteensä paikalle tuotiin 13 potilasta, joista 4 oli erittäin vaikeasti ja 9 vakavasti loukkaantuneita. Pikkuhiljaa aamu valkeni ja Suomen kansalle paljastui, mitä yön aikana oli tapahtunut. Koko kansa haukkoi henkeään. Ensimmäiset uutiset turmasta kerrottiin Ylen aamu-tv:ssä. Turmaa seuraavan päivän iltana uutisten lukija Matti Rönkä totesi kylmäävän faktan. Aamuyön kolari Konginkankaalla Keski-Suomessa on Suomen historian tuhoisin liikenneonnettomuus. Sanomattakin selvää, että yön tapahtumat tulivat suomalaisille kovana järkytyksenä. Onnettomuuspaikalle tuotiin koko päivän kukkia ja kynttilöitä. Uhreja muistettiin Jumalan palveluksissa ja muistohetkissä. Virossa liput laskettiin puolitankoon tapahtumien johdosta. Naapurimaiden valtionpäämiehiltä tuli surun valitteluja. Pelastustyöntekijöiden henkinen huolto starttasi heti, kun he pääsivät pois onnettomuuspaikalta. Lauantaina käytiin ensimmäinen yhteinen purkukeskustelu. Rekan kuljettaja kohdattiin kuten muutkin uhrit. Hän oli ilmiselvästi henkisesti musertunut ja shokissa. Rekka-auton kuljettaja selvisi onnettomuudesta hengissä ja ilman fyysisiä vammoja. Joko rekan kuljettaja on kuulusteltu tai kuultu? Häntä on jo kuultu ja hän on kertonut, että onnettomuushan tapahtui sellaisessa notkelmassa, että hän siinä auton tullessa notkelmaan oli yrittänyt ensin oikaista rekkaa, ei ollut onnistunut, ja sitten oli yrittänyt väistää vielä vastaan tulevaa linja-autoa. Sekään ei ollut liukkaalla tiellä onnistunut ja sitten ei ollut mitään tehtävissä. Perävaunu ajautui vasten linja-autoa. Kuski tutkittiin ensin fyysisistä vammoista, siirrettiin psykiatrian polille ja sieltä lopulta kriisikeskuksen tiloihin. Turmassa olleiden omaisille järjestettiin majoitus kaupungissa sijaitsevan hotelliin. Pitkältä tuntuneen odotuksen jälkeen Saana alkoi saamaan vastauksia pohdintansa siitä, missä hänen ystävänsä ovat. Hän kertoo: kuulin viimein uutisia ystävistäni. 2 heistä oli selvinnyt hengissä. Kukaan ei puhunut kolmannesta, mutta tein itse johtopäätöksen. Perheelle ja ystäville oli sanottu, etteivät he saa kertoa suru-uutista minulle ennen kuin kaikki oli varmaa. Tilanne oli hankala. Heille oli sanottu, että se voi olla liikaa. Olisin silti halunnut tietää. Saana pääsi sairaalasta vanhempiensa luokse, mutta joutui olemaan noin kuukauden täysin sänkypotilaana. Hän päätti mennä tutkituttamaan itsensä vielä yksityisellä lääkärillä. Lääkäri löysi uusia murtumia ja vammoja. Kaiken lisäksi Saanalle todettiin aivovamma. Työelämään palattuaan työt eivät ottaneet luonnistuakseen. Elämää ei voinut enää elää kuten ennen kolaria. Sitten hypätäänkin selkeästi eteenpäin, nimittäin vuoteen 2005. Päivä oli lokakuun 18. Tutkintaselostus valmistuu, mutta se julkaistaan vasta 17. marraskuuta. Onnettomuuden syyksi tutkintalautakunta löysi 32 eri seikkaa. Näiden tutkimuksen pohjalta ne sitten laati 17-kohtaisen turvallisuussuosituksen. Sittemmin näillä on ollut merkittävä impakti Suomen liikenneturvallisuuden parantamiseen, vaikkakin osa näistä suosituksista on edelleen toteuttamatta. Loppuraportissa nostettiin tapaturman syyksi 3 pääsyitä, jotka olivat rekkakuskin väsymys, ylinopeus sekä ajolinja. Seuraavana vuonna koko tapausta käsiteltiin oikeudessa. Rekkakuskille annettiin tuomio 23 kuolemantuottamuksesta. 3 kuukautta ehdollista vankeutta. Oikeus katsoi, että kuski oli ajanut liian lujaa keliolosuhteisiin nähden. Nykyään käsittämättömien vakuutustaisteluiden jälkeen Saana kertoo tehneensä elämästään juuri sellaista kuin haluaa. Hänen vammansa aiheuttaa niin sanotusti kikkailua, mutta Saana sanoo, että sen kanssa voi elää hyvää arkea. Konginkankaan tapahtumat eivät tule unohtumaan koskaan. Rauha turmassa menehtyneille ja jaksamista omaisille. 3 Saarijärven koulun oppilasta oli mukana onnettomuudessa. Epävarmuus heidän kohtalostaan vaikutti koululaisiin. Kyllä he olivat aika järkyttyneitä, kun heidät tosiaan ensimmäisen kerran aamulla tapasin. Ja siitä se tietynlainen hysteria levisi sitten aika nopeastikin tuota opiskelijoiden joukkoon. Ja tietysti tämä tietämättömyys tässä on se, joka tällä hetkellä mieliä painaa. Että
Hallituksen puolesta haluan lausua syvimmän osanoton nuorien uhrien omaisille ja läheisille. Tiedän, että monissa perheissä on eletty yön ja aamun aikana epätoivon ja tuskallisen odotuksen aikaa ja suru on ollut pohjatonta. Siinä oli teille taas diippiä vähän rankemmasta aiheesta. Tähän loppuun täytyy heittää shoutoutti Satunnaiset sankarit-sarjan Dokkari-jaksolle. Ja linkki, joka siis käsittelee tätä aihetta. Ja linkki siihen löytyy tuolta Dessuboksista. Käykää ihmeessä katsomassa, jos aihe kiinnostaa enemmän. Muistakaa ihmeessä käydä kuuntelemassa mun ja Jesse Sarkkisen podcast Mikä Keissi. Löytyy nykyään myös YouTubesta. Eli tuohon hakupalkkiin kirjoitatte vaan Mikä Keissi, niin pääsette katsomaan. Ja otetaan vielä KSP. 1, 2 ja 3 tuosta. Ja hei, me nähdään seuraavan kontentin parissa. Ja ootte ihania rakkaita pupusia, murusia. Voi että, kun tekis mieli, voin tölle, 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 voi että, voi, voi, voi. Niin, että me näemme vaikka sekunnin päästä, jos tuosta sivusta klikkaat toisen videon auki. Alright, nähdään siellä. Moiksu moi!